Kun muu Suomi värjötteli pirteissään, Martti lähti Ambomaalle, nykyiseen Namibiaan. Matka perille kesti vuoden. Ei ollut yhteistä kieltä. Paluusta ei tietoa. Sellaisia extreme-matkoja ei enää järjestetä. Entä sitten 60-luvulla? Mitä silloin tehtiin? Ainakin lennettiin kuuhun. Maailma avautui, tajunta laajeni ja rakkaus vapautui. Ai niin, ja kristinuskon piti kuolla pois, ennustettiin. Luulisi, ettei silloin kukaan halunnut lähteä lähetystyöhön. Raimo Holopainen kuitenkin lähti ja asui Afrikassa melkein 40 vuotta. Eikä kristinusko sinä aikana muuten kuollut. Oikeastaan kävi juuri päinvastoin. Käyn kohti sinua, oi Herrani. Tietäni viitoittaa pyhä ristisi. Virteeni matkalla soi täynnä toivoa. Käyn aina Herrani kohti sinua. Kun päivä pilvinen tien pimentää, kun synkkä raskas yö usein yllättää, niin katseen kaipaavan taivaalle kohotan. Käyn aina Herrani kohti sinua. Hei, tässä on Mikko ja Maria Varma. Me ollaan Papua Uudessa Gineassa oltu nyt 3,5 vuotta Raamatun käännöstyön tukitehtävissä. Me olen opettajana tuolla alakoululla 1-6-luokkalaisille ja välisäeskareillekin opetan tietotekniikkaa. Minä työskentelen CTS:llä ja meillä on lähinnä jaettu hommat siellä niin, että minä olen Linux-osaaja ja sitten Bruce on meillä Mac-osaajana ja Erik hoitaa Windows-ongelmia pääsääntöisesti, jos näin tulee. Aika paljon kaikennäköisiä erilaisia tietokoneongelmia, mitä Suomessa ei ole. Täällä on paljon Raamatun kääntäjillä vanhoja koneita ja jos uusissa koneissa on ongelmia, niin vanhoissa niitä on vielä enemmän. On kyllä saanut huomata sen, että kaikki ne taidot ja tiedot, mitä meillä on, niin niitä kyllä täällä saa käyttää.
Että Mikko tekee paljon tiedostojen palautusta, että kun kiintolevy hajoaa, niin sitten saadaan vielä ne käännöstekstit sieltä takaisin. Kiitos kaikille, kun rukoilette meidän puolesta. Että se on täällä tosi tärkeää. Semmoinen niin kuin iso kantava voima, että tietää, että siellä Suomessa ihmiset rukoilee meidän puolesta ja ollaan näin aika usein saatu kirjeitä ja kortteja ja kaikkia viestejä sieltä, että se on aina tosi mukavaa. Siunattua sunnuntaipäivää kaikille. Luonnonkatastrofin sattuessa Kriisiradio on paikalla 3 vuorokauden kuluessa välittämässä tietoa alueen ihmisille. Tieto on elintärkeää, mistä saa ruokaa, juomavettä, sairaanhoitoa tai yhteyden perheenjäseniin. Koska yleensä sähköverkko on vaurioitunut, niin televisio tai internet eivät toimi, mutta veiviradioita voidaan jakaa missä tahansa. Radiolähetykset myös toimivat 2 suuntaan, ne antavat yhteisölle äänen. Radioaseman saaminen toimintaan katastrofissa edellyttää sekä välineitä että koulutusta. Ensiksi pitää olla matkalaukkuun mahtuva studiovälineistö, joka sisältää kaiken radioasemalla tarvittavan. Sitten tarvitaan laatikossa oleva lähetin ja soitinkassissa oleva antenni. Näin ne kulkevat minkä tahansa lentoyhtiön koneissa. Koulutuksessa pienelle radiotyön ja avustusjärjestöjen ydintiimille opetetaan, miten laitteita käytetään, niin luokassa kuin käytännön harjoituksissa. Sitten tiimi on valmiina seuraavan katastrofin tapahtuessa. Niin on tehty Intian tulvissa ja Pakistanin maanjäristyksen ja Indonesian tulivuoren purkausten jälkeen. Kriisiradio valmiina, kun katastrofi iskee. Pakolaisleireillä Pohjois-Ugandassa. Terveiset Afrikasta, niin pitkään odotetulta reissulta Pohjois-Ugandaan. Kirjoitan tätä kirjettä matkan jälkeen Keniassa. Etelä-Sudanin poliittisissa kuvioissa ei oikein meinaa pysyä perässä. Niin nopeasti ne muuttuvat. Orastava rauhansopimus ja sen toimeenpano muuttui presidentin ja varapresidentin joukkojen yhteenotossa heinäkuussa presidentin palatsin aukiolla vain veriseksi tahroiksi sopimuspaperilla. Ollaan taas lähtökuopissa, mitä rauhaan tulee. Virallinen hallinto puhuu toista, vaan ruohonjuuritasolla mennään entistä heikompaan suuntaan. Siitä kertoo pakolaisten ennennäkemätön vyöry naapurimaihin, erityisesti Ugandaan. Siellä alkaa olla eteläsudanilaisia jo yli. Etelä-Sudaniin ei ole oikein menemistä, joten päädyimme kirkon kanssa selvittelemään pakolaisiemme tilannetta Pohjois-Ugandassa. Lensin ensin Keniaan. Sieltä sain matkakumppanikseni lähetystyöntekijämme Pauli Vanhasen. Pitkillä automatkoilla se osoittautui erittäin hyväksi ratkaisuksi. Kisumusta matka Ugandan halki ensimmäiselle pakolaisleirille, Jumben Pidipidiin, oli noin 800. Pastori Mark Odekin perhe oli myös leirillä. He olivat joutuneet lähtemään Magvista ja jättämään kotinsa, jonka olivat saaneet rakennettua vain muutama vuosi sitten. Edellisen sodan takia he olivat olleet pakolaisina Ugandan puolella vuodesta 1988 vuoteen 2006 saakka. Leirillä on haudattu myös Markin vanhemmat. He eivät päässeet maalliseen kotiin enää koskaan. Nyt taas kaikki alkoi uudestaan. Mietin, mahdanko ollenkaan ymmärtää, millaisen myllerryksen perheet joutuvat läpikäymään uudelleen ja uudelleen.
1 Jerrykannu menolentoa varten, 1 Jerrykannu paluulentoa varten. Se on 1 pelastettu ihmishenki. Lohduta sanalla, uskoa vahvistaa. Käyn aina Herrani kohti sinua. Kun taivaat päättynyt, on päällä maan. Käyn luokse Jeesuksen, riemun ihanaan. Ei tuska yltää voi, kirkkaana laulu soi. Käyn aina Herrani kohti sinua.